uskon vahvaan kuulutaan ja halki suuren elämän. Soi meissä laulu syntymään. Niin paljon selkenee, kun vain hetken kuuntelee. Saa maailman rytmillään sydämemme taas sykkimään. Kun sykkivä maa meitä syleilee, jokin lauluansa hyräilee. Niin sykkivä maa meitä kuljettaa kohti paikkaa, johon kuulutaan. Taas yksi hyvin hoidettu työ. Kyllä, mutta on mukava vähän levätä. Ja syödä jotain. Kerrankin olen samaa mieltä kuin Slowly. No älkää huoliko, olemme pian kotona. Täällä ylhäällä on jotenkin niin rauhallista. Vain pilvet ja alhaalla meri. Mikähän tuo saari tuolla alhaalla on? Missähän päin me oikein olemme, Ai? Että missähän päin? Totta kai minä tiedän. Olemme Karibialla. Matkaamme länteen noin 2000 metrissä, noin 300 kilometrin tuntinopeudella. Eikä se ole vaarallista? Ei, täällä olemme täysin turvassa, kuten Dalin sanoi. Vain pilvet yllä ja meri alla. Ja liikennelentokone edessä. Ja liikennekone edessä. Mitä? Väistöliike! Suihkujarrut täysille! Kaikki siivekkeet ulos sivuperäisen oikeille! Meidei! Ja arvoisat matkustajat, pahoittelemme koneen äkillistä heittelemistä. Sen aiheutti lentävä kattokaa, sillä on vaaleanpunainen lohikäärme. Ihan tosi, näette sä sen Bill? Totta kai. Kyllä, näin vaaleanpunaisen lohikäärme. Kaveri parka. En saa syöksyä oikenemaan! Sinun täytyy! Syöksymme päin puita! Ovatko ne kovanlaatuisia puita? Ei niitä muita olekaan! Ehkäpä ne voisivat olla omenapuita. Miten voit ajatella ruokaa tällaisella hetkellä? Ruoka rauhoittaa aina. Kun minua hermostuttaa, käy mahdollisimman pian ruoan kimppuun. Olisikohan 1000 kilometriä tunnissa tarpeeksi nopeasti? Pitäkää kiinni! Kas niin, tässä sitä ollaan. Missä tässä? Hyvin laskeuduttu, Ai. Kun laskeutumisesta selviää omin jaloin, on se hyvä laskeutuminen. Joo, mutta missä olemme? Tuota viimeisestä sijainnista ja suunnasta päätellen luulen, että tämä on ehkä Kuuba. Onkohan Kuubassa mitään syötävää? En tiedä, Slowly, mutta meidän pitäisi ottaa hieman selvää tästä paikasta. Ehkäpä Know-how pystyy kertomaan. Ai, voisitko antaa yhteyslaitteen? Halo? Know-how, kuuluuko? Know-how, kuuletko meitä? Ehkä se on rikki. Olet ehkä oikeassa. Täällä ei voi tehdä enää sille mitään. Pitää palata mestarin luo. Hän korjaa sen teille. Entäs me sitten? Älä huoli, Slowly. Kyllä te pärjäätte. Voittehan te aina käyttää taikasauvaa, jos joudutte vaikeuksiin. Mitä lisää vaikeuksia? Riittää jo, kiitos vain. Mitenköhän sinä selviäisit 100 kilometrin vastatuuleen vaakakierteellä tehdystä kolmoissilmukasta? Älkäähän nyt tuojauta yhtään mitään. Ai, sinun on paras saada yhteyslaite korjatuksi. Me piiloudumme siihen saakka, kunnes palaat. Tämä pitäisi riittää. Se on suojaisia ja pystymme näkemään, jos joku tulee. Ei näytä luonnolliselta. Kuka nämä on kaatanut? Ja miksi? Asetutaan kuitenkin aloillemme. Edessä voi olla pitkä odotus ennen kuin Ai palaa. Toivottavasti hän kiirehtää. Hirveä nälkä. Olisiko tässä lähellä jotain ruokaa? Pikkuriikkinen pampuversu tai... ruokaa. Kyllä. Älä mene! Slowly! Odota! Voi ei! Tule, Dalin! Meidän on mentävä hänen peräänsä. Kumpa hän ei aina ajattelisi vatsallaan. Kas vain! Löysit ainakin ruokaa, Slowly. Hassua! Luulin, ettei bambumetsiköitä olisi muualla kuin Kiinassa. Hei! Aivan oikein! No mites tämä sitten on?
En tiedä. Eikä välitakaan työtä. Tämä on parempaa kuin bambu kotona. Se maistuu hienolta. Hei, maista vähän bambulia. Se maistuu aivan hunajalta. Njam. Njam. Maistuu hunajalta? Annas kuin minä. Hei, Dalin! Se maistuu hunajalta. Ei tämä ole bambua. Tietysti, sehän on sokeriruokoa. Te saatte sanoa sitä, miksi haluatte. Minulle se on ruokaa. Hei muukalaiset. Kuka siellä? Missä olet? Täällä näin. Pelästytit meidät. Kuka sinä olet? Nimeni on Rosita. Asun täällä. Mikä eläin sinä oikein olet? Ette ole näiltämäin vai? Olen Almikki. Mikä? Olen Almikki. Sinä olet Bamburotta, eikös? Ja hän on pikkupanda. Ja tämä ystäväni on jättiläispanda, niinkö? Kyllä. Nimeni on Bambu. Kuulin kyllä nimenne. Olette kailottaneet niin, että se kuuluu Miamiin saakka. Ja se siitä muukalainen. Seisotte keskellä ratkon sokeriviljelmä, eivätkä he pidä tunkeilijoista. Jos he näkevät teidän syövän sokeriruokaan, Hermano, niin teille tulee kovat paikat. Muuta kuin on nälkää. No, ota sitten ruokaa mukaan ja tule takaisin metsään nopeasti ennen kuin he näkevät meidät. Kuten näette, he laajentavat ruokaviljelmiä metsään. He yrittävät tuottaa yhä enemmän sokeria, joten he eivät siedä tuholaisia ja tunkeilijoita. Tuholaisia? Niinpä heillä on satoja kissoja täällä ja koiria jahtaamassa kaikkia, jotka ehkä syövät sokeriruokaa. Ja tästä syystä minä ja perheeni emme enää ole turvassa. No miksi ette pysyttele metsässä? Minähän sanoin. Ne kaatavat metsää sokeriruokaviljelmien tieltä. Me peräännymme ja lopulta ei enää ole metsää, jonne me vetäydymme. Kamalaa! Kuinka ne voivat niin tehdä? Ahneudesta kai. Ratkohan on ollut aina ahne. No minusta meidän pitäisi polttaa niiden kurjat ruokaviljelmät maan tasalle. Saisivat kunnon opetuksen. Mutta Dalin, jos teet niin, ei meille jää mitään syötävää. Muutenkin, Chiquita, tiedätkö kuinka laajat nämä ruokaviljelmät ovat? Ne peittävät lähes kaiken avoimen maan Kuubassa. Et ikinä onnistuisi, ja se oli jo valmista. Entä jos joku olisi siellä, kun sytytät palon? Vaikkapa muutama almikki. Olet varmaan oikeassa, mutta pistää niin vihaksi, kun Rosita ajetaan tuolla lailla pois. Sama täällä. Meidän on pysyttävä jotenkin auttamaan. Mitä sinä horiset? Mitä sä oikein njät? Näin. Tunkelijat, pomo. Mä näin 3 tunkelijaa. Mitä? Missä? Missä ne alkaa? Pellolla 26, lähellä metsän reunaa. Patsako koirat heti irti? Juu ei, odota alas. Kerropa sisään. Siinä on 1 pampurotta ja 2 pampukarhua. Pampurotta. En halua tuollaisia pellolle. Mutta että pampukarhuja. No ne ei kuulu tänne. On varmaan nouskimassa. Paras kysyä herra Rataleonalta mitä hän haluaa. Enätkö soittaa pomolle, pomo? Mitäs luulet, Tomppeli? Häh? Ihanko totta, pomo? Hänhän on päällikkö. Minä olen herra Rataleonin luotettu apuri. Olen hänen oikean käden rotta, eikä minun tarvitse aristella. Herra Rataleon näistä tunkeliasta. Montako kertaa minun pitää sanoa teille tolloille, ettei minulle saa soittaa golfkentälle? No, anna tulla. Mikäs nyt on niin tärkeää, ettei se voi ottaa pelin loppumista? Löysimme nuuskioita ruokaviljelmiltä, herra johtaja. Mitä? Miksi ette kertoneet tästä aikaisemmin? Mä kyllä yritikään. Älä keskeytä minua, mitä tunkeilijoita? Pari pandaa ja pampurotta. No hoidelkaa ne nopeasti. Koita ymmärtää, että haluan sokerituotannon nousevan 20% ensi vuonna. Ja jos tunkeilijat talvat viljelmiä, ei siitä tule mitään. Kyllä, herra arvojohtaja. Ja muuten, oletteko jo laajentaneet viljelyalueita? Ei, No miksi ette ole? Ettekö pysty noudattamaan yksinkertaista käskyä? Pakaa toimeksi. Kyllä, aivan heti arvojohtaja, aivan heti. Mailapoika, miksi emme ole siirtyneet seuraavalle radalle? Koska ette ole vielä lyöneet pallon reikään. No ota sitten tämä pallo ja pane se sinne reikään. Mutta sehän olisi petkuttamista. 4. Haluatko tehdä töitä minulle?
Kyllä, herra johtaja, siis otan tämän pallon ja laitan sen reikään puolestanne, herra johtaja, herra. Kuulette armoitetun johtajan käskyn. Ei kuultu. Mitä? Ei me päällikkö, ei me kuultu mitä herra Rataloinen sanoi, koska sä olit puhelimessa. Niin, miten me oltais kuultu? Pitääkö mun ajatella joka asia teidän tollojen puolesta? Meidän pitää saada ne pauksen pannat pois sokeriruokain kimpusta. Missä ne oikein olikaan? Meillä on 26 pomoa. Okei, meiltä 26. Mennään ja kaivataan ne esille. Näyttää siltä, että tarvitsette uuden kodin. Mutta olemme aina asuneet täällä. Tämä on kotimme. Minne muualle sitä voisi mennä? Tarvitsette jotain tällaista. Paikan, jossa saatte tarpeeksi ruokaa ja suojaa. Tietäisittekö tällaista paikkaa? Kyllä. Orinten. Mikä se on? Se on yksi saaren maakunnista. Siellä on runsaasti metsiä ja siellä on rauhallista. Siellä on paljon vuoria, joten siellä ei riitä tasamaata ratkolle. Kuulostaa hienolta. Miksi te muuta sinne? Se on kaukana täältä. Pääsisimme kyllä sinne jotenkin, mutta jo heti alussa meidän pitäisi ylittää joki. Onko siinä ongelmia? Joki on aika rankka, eikä siellä ole siltaa. Ei siltaa vai? Voisikohan Ai lentää heidät sinne? Voisimme kysyä, mutta hän ei juuri halua ylimääräisiä matkustajia. Sitä paitsi, luulen tietäväni keinon auttaa. Jos siltaa ei ole, on meidän rakennettava sellainen. Kuulostaa nälättävältä työltä. Saisinko ensin hieman hunajan makuista bambua, kiitos? Voi Slowly. Mehän sanoimme sinulle, että se ei ole hunajan makuista bambua, vaan sokeriruokoa. Mutta se on kuin bambu. Niin, kyllä. Ja se maistuu aivan hunajalta. Kyllä, Niinpä mutta... se on hunajan makuista bambua. Ei tuollaista logiikkaa vastaan voi väitellä. Niin, mutta... Ymmärrän kyllä, mutta entäs tämä silta? Haluan silti tehdä jotain ratkon suhteen, mutta ystävien auttaminen kyllä korvaa teon. Alkaako nyt sataa? Ei, nyt ei ole se vuoden aika. Eikä yhtään pilviä. Mutta kuule jyrinää. Niin minäkin taidan. Ei se ole ukkonen. Raskaita koneita. Olemme pulassa. Ratkon puskutraktoreita. Miksi ne nyt tänne tulevat? Ehkä ne alkavat raivata metsää viljelmien tieltä. Kutsua ajaita. Nuo puut ovat liian suuria. Kutsusignaali ei pysty lähtemään kepistä. Nyt tarvitaan suunnitelma ja nopeasti. Hei! Ne traktorit pysähtyivät. Mitähän ne oikein puuhaavat? Mistä tätä saadaan pienemmälle? Vika. Okei. Vika. No niin, tunkelijat, alkakaa kuunnella. Olette yksityisellä ratkon maalla, joten alkakaa vetää. Tai muuten... Mitä? Alamme juuri raivata tätä metsää, ja jos olette vielä siellä silloin, kun traktorit aloittavat, emme vastaa teidän turvallisuudestanne. Mille te pölöt nauratte? Emille. Sillai! Älkääkä jököttäkö siinä. Pankaa traktorit liikkeelle. Ja muistakaa, Rataleuden haluaa päästä tunkeilusta eroon ennen kuin ne tekee selvää ruokapellosta. Ei voida mitään. On peräännyttävä. Tätä tiedän piilopaikan joen rannalla. No aletaan sitten mennä. Menkää. Minä jään tänne harhauttamaan traktoreita, jotta te pääsette pakoon. Etkä jää. Minä jään tänne harhauttamaan niitä. Kenenkään ei tarvitse jäädä jälkeen. Ne eivät pysty seuraamaan polkua. Se on liian jyrkkä, mutta kiirehtikää. Rosita on oikeassa. Emme voi jäädä tähän väittelemään. Vihaan tätä pakoon juoksua. Sinähän juokset aika hyvin. Kiitos vain oikein paljon, Slowly. Taidamme olla turvassa toistaiseksi. Niin, mutta metsä ei ole. Kuunnelkaa. Ne puskevat puita nurin. Ai, mitä voisimme tehdä? Keksimme keinon viedä teidät Orienteen ja maksamme sitten ole rotille heidän tekosistaan. Oikeata puhetta. Taidan kyllä tietää mitä tehdä, mutta ennen sitä tarvitaan silta. Näytettiin niille vai mitä? Niin, näytettiin niille.
Mä niille näytin. Parasta soittaa herra Rataleonelle ja kertoo hyvät uutiset. Hallota, herra Rataleone. Täällä Ykkönen Kuubasta. Tehtiin selvää niistä tunkeilijoista. Erinomaista työtä, Ykkönen. Saitte ne kiinni. Juu, ei ihan nyt ei niinkään. Ne pötkivät pakosalle. Pötkivät pakoon. Ovat siis edelleen vapaana tiluksillani. Kyllä, niin kai se sitten on. Senkin pölkkypäät. Menkää perään ja ottakaa kiinni. Vai pitääkö minun piirtää kuvaa? Onko raivaustyö jo selvä? Ei ihan vielä, herra johtaja, mutta... Äläs muttaile minulle. Hoida hommasi tai menetät sen. Herra Ratalione, pudotitte tämän pallon lipun viereen. Laitanko sen takaisin pussiin? Minähän löin sen siihen, Hölmö. Rohkenisin olla eri mieltä. Pallone on tuolla karheikossa. Kannattaisi ehkä harjoitella kierrelyöntiä. Aika on kortilla. Ne rotat palaavat hakemaan meitä muutamassa minuutissa. Tarvitsemme sillan, nopeasti! Rosita, tiedätkö mistä saisimme köysiä? Vain tilan toimistosta, ja se on aivan liian vaarallista, mutta tiedän, mistä saamme viiniköynnöksiä. Hienoa! Mihin niitä tarvitaan? Haettaisin hunajamakusta bambua. Ei, Slowly, mutta tarvitsemme muutaman pöllin. Niitä on runsaasti siellä, missä rotat raivasivat metsää. Kanna sinä niitä joen varten, niin voimme aloittaa. Tiedätte, mitä pitää tehdä. Ja tehkää se tällä kertaa kunnolla, te saatte potkut. Saatko säkin potkut, pomo? No en tietenkään. Ole herra Rataleon luotettu apuri, ja hän ei tule toimeen ilman arvokkaita palveluksiani. Mutta jos nyt tämä sattuisi menee pieleen, sä soitat pääkonttoriin, okei? Totta kai, pomo. Joten raivatkaa metsiä ja napatkaa ne tunkeilijat, jos ymmärrätte oman etunne päälle. Ja ellette saa nyt kiinni, järjestäkää valitettava onnettomuus puskutraktorilla. Ymmärrättekö? Kyllä, pomo. En, pomo. Antaa olla senkin älykääpiöt. Raivatkaa se metsä, okei. Puskutraktorit eteenpäin. Mars! Kovaa työtä. Voisiko pitää pienen virvoketauon? Hetken päästä, Slowly. Sidon vain nämä köydökset tiukasti tähän. Mihin näitä kaikkia puita tarvitaan, Bambuli? Ladamme pöllit köynnösten päälle ja rakennamme sillan. Mutta jos Rosita pääsee köynnösten kanssa toiselle puolelle, niin mihin me siltaa tarvitaan? Pystyisitkö yrittämään joen köynnöksiä pitkin, Slowly? En, hän on kylläkin minua pienempi. Auta nyt minua latomaan pöllit. Hienoa. Slowly, vieppäs nyt Rosita joen yli ja piiloudun noihin pensaisiin joen toiselle rannalle, mutta ole varovainen. Joo, mutta... Jalin, sinä jäät tänne, mutta varmista, että pääset sillan yli heti kun ne näkevät sinut. Tämä selvä. Mut ku... Se onnistuu. Minä... Odottakas, kuule moottoreiden äänen. Paras nousta tähän puuhun. Sinä yksi! Ottakaa kiinni! Tuokaa se tänne! Ottakaa sitten kiinni! Saat vielä maksaa tästä! Odotas kun Rataleena saa sut käsissä sinä senkin tunkettelija! Ei puskutraktorilla! Miksei, pomo? Jos hän pääsee sillä yli teidän seurattua perässä, enkä mä halua koneiden putovan jokeen. Hyppää alas ja ota se kiinni! Se pääsee pakosalle! Senkin umpikallu perä sitä! Tuo silta heiluu niin keljusti, pomo. Etkö tottele käskyä? Jos et nyt kiipetä sillä yli ja sieppaa sitä, niin... Nyt! Rauhallisesti pysykää paikalla jalkaa! Älkää nyt! Kas niin, hyvät herrat. Kuivana rannalla. Pahan sorttinen putoaminen teillä. Aivan, kiitoksia, rouva, jos olet tullut paikalle, kun me... Juu,
joillakin ei ole lainkaan tapoja. Ai, onpas mukava nähdä sinua. Et kyllä usko, mitä täällä on tapahtunut. Teidät tuntien voisi kyllä arvata. Kutsuitko minut jostakin erityisestä syystä? Paras kertoa Know-howlle, mitä tapahtuu. Hän on varmaan huolissaan. Tässä yhteyslaite, se on korjattu. Kas sinä te? Missä te olette? Olemme Kuubassa ja... Kuubassa? No sepä sattui. Voisitteko puolestani vilkaista eläintä nimeltään Kuuban alvik? Kyllä, löysimme... Se elelee metsissä. Mutta Know-how, me olemme... Olen hieman huolissani, että sokeri lajin elinalueille. Mestari! Antakaa minulle kerran tää nyt tuohon loppuun. Kuulkaas, minun on parasta lähteä Orienteen. Mutta kiitos kaikesta avusta. En tiedä, mitä olisin tehnyt ilman teitä. Toivon, että olisimme voineet tehdä enemmän sokeriplantaasien leviämisen estämiseksi. Ehkäpä joku joskus tekeekin. Mutta toistaiseksi tässä on eräs ystävä, joka ei koskaan unohda teitä. Adios! Hei! Onnea matkalle! Moi! Nähdään! Onnea! Nähdään! Kas niin, paras tästä lähteä kotiin. Kyllä, mutta ensin haluan matkamuiston. Ryhdypä hoitamaan kasvimaata. Vai kasvimaata? Sinäkö? Mitä aiot kasvattaa? Unajoista bambua. Kun me tuli jokeen ja lohikärves pelasti meidät, mentiin leiriin ja sitten me tultiin tänne. Ette siis saaneet niitä kiinni. Ettekä saaneet vielä metsään raivatuksi. Ja teidät pelasti lohikäärme. Ei lohikäärme, mutta Ja tuoko minun pitäisi uskoa? Joo, aivan. Luulenpa, että en usko. Pelkään näis, että se on muunneltua totuutta. Pelkäänpä, että se on täyttä satua. Pelkään, että se on valetta. Ja tiedättekös mitä muuta vielä pelkään? Pelkää, että herra arvonjohtaja. Pelkäänpä, että saatte potkut.